Haluaa. Hei, istukaa vaan tänne näin kaikki ja eturiviä saa käyttää. Ja sieltä voi ottaa lisää tuoleja, jos tulee sellainen olo, että haluaa istua. Niin sieltä vaan. Yes. Otaks mä kikkasuoppua? Mä voidaan toivoa, että noin. Meneekö toi muutettava? Hetki vielä, niin ihmiset pääsee istumaan. Täällä on vielä jokunen paikka tuolla tokassa rivissä ja sitten sellaista. No niin, kaikilla näyttää olevan todella mukavaa pikkuhiljaa, niin voidaan aloitella. Tervetuloa todella paljon tänne Kuvajournalismi 2024 voittajien julkistamistilaisuuteen. Ja tässä vaiheessa täytyy vielä sanoa, että meillä oli todella mielenkiintoinen ja hyvä tuomarointi. Ja haluan kiittää vielä kuvajournalistien puolesta tuomareita. Paula Armas olikin siellä ja Markus Jokela ja sitten Caroline Hunter oli Guardianin kuvatoimittaja myös mukana tuomaroinnissa. Ja sitten haluan vielä kiittää Suomen Kuvalehteen, Dialappia, Helsingin Sanoman säätiötä, Jokesia, Canonia, Patricia Seppälän säätiö, Kopiostoa ja Finfotoa yhteistyökumppanuudesta. Mahtavaa. Ja nopeasti vielä haluan kiittää kaikkia tähän kuvajournalismi-kilpailutyöryhmään osallistuneita vapaaehtoisia. Aivan mielipuolisesti tekee töitä nämä ihmiset. Ihan siis omasta rakkaudesta lajiin. Otetaanko pienet aplodit? Hyvä. Homma menee näin, että täällä tulee näitä kategorioita ja voittajia ja sitten jos on paikalla, niin kun ne näkee oman nimensä, niin sitten voi tulla tänne eteen. Ja jos on kunnia mainittu, niin sitten vaan otetaan tämmöinen lärpäke täältä ja sitten kukkia ja tällä lailla. Mutta jos on taas joku kategorian voittaja, niin sitten joutuu vähän sanomaankin jotain täällä. Mutta siis sen takia, että tuomaristo innostui niin paljon, ehkä oli niin paljon hyvää kuvaa tänä vuonna tai jotain, että siis näitä kunniamainintoja on tosi paljon. Varmaan historiallisen paljon ehkä. Joo. Mutta pidemmittä puheitta, niin mennäänkö suoraan asiaan sitten? Eli otetaan ensimmäinen kategoria, joka on urheilukuva. Ja tässä kategoriassa jaettiin 2 kunniamainintaa. Ja ensimmäisen kunniamaininnan saa Jaakko Heiskanen. Onneksi olkoon paljon Jaakko. Ja nopeasti sanon tästä vielä illan kulusta sen verran, että meillä on tosiaan tämä julkkaritilaisuus tässä ja sen jälkeen avautuu sitten näyttely näistä samoista kuvista samassa kerroksessa tuolla Finfotogalleriassa ja toivottavasti kaikki löytää sitten myös siinä. Mahtavaa. Sitten ensimmäinen kunniamaininta tässä kategoriassa ja sen saa Ossi Ahola. Ossi ei tainnut päästä kautta löytää paikalle, mutta tässä on tämä kunniakirja, niin laitetaan niitä sinne vaikka, jotka ei ole paikalla. Ja katsotaan tämä Ossin kuva. Yes. Ja sitten urheilukuva 2024. Ja tämän kategorian voittaja on Antti Yrjönen.
Otetaan kuva tähän näin ja voit sanoa muutaman sanan, että mikä on tämä tilanne ja meininki. Tässä ollaan tuolla Keniassa, Länsi-Keniassa, Kerion laaksossa, Marakwetin alueella. Ja siellä on semmoista pientä konfliktin tynkää, joka johtaa juurensa pitkälti siis ilmastonmuutokseen ja siihen, että se vähentää viljelysmaita ja laidunmaita tuolla alueella, mikä aiheuttaa sitten pientä konfliktia eri yhteisöjen keskuudessa. Ja jalkapallo on yksi semmoinen aika hyväksi havaittu keino siihen, että miten niin kun, yhteisöjä voi tuoda niin kun lähelle toisiansa semmoisen niin kun hyvähenkisen toiminnan merkeissä, missä ihmiset pääsee tapaamaan toisiaan, tutustuu toisiinsa ja ehkä sitten löytyy niin kun rauhanomaisia ratkaisuja myöskin tämmöisiin konfliktia aiheuttaviin hommiin. Eli tässä on kyseessä sen tyyppinen niin, jalkapallojoukkue, joka treenaa tuolla ja naisten jalkapallopeli ja asukin on tommonen niinku aika urheilullinen, mutta tässä oli urheilukuvan kautta sellainen kiva puoli, että mä pääsin kerrankin kentälle, että yleensä urheilukuvissa niin joutuu olemaan sillä kentällä hirveän pitkän putken kanssa, niin mä olin tässä tosi laajakulman kanssa ja juoksin sitten kanssa tunnin tuolla kentällä ja yritin osua pelaajia sillä. Vielä lisäkysymys. Oliko sulle ilmiselvää, että sä nimenomaan niin oot kuvaamassa urheilujuttua silloin, tai ajattelitko, että lähdetään tämän urheilukuvakategoriaan? Joo, kyllä mä tän ihan siihen kategoriaan laittan, kyllä tää mun mielestä on urheilujuttu. Et kyllä mä olin urheilua kuvaamassa, ei jalkapallolla on. No. Urheilua, kyllä. No niin. Onneksi olkoon, mahtavaa. Hienoa. Sitten mennään seuraavaan kategoriaan, joka on henkilökuvat. Ja tässäkin jaettiin 2 kunniamainintaa. Tuomaristo aivan villinä. Ja toisen kunniamaininnan saa Johanna Erjon. Ja toivotaan tosiaan, että sitten näistä palkituista ihmisistä saattaa olla moni itse asiassa siellä näyttelyssä paikallakin, niin voi sitten mennä ja kysellä vielä lisää näistä kuvista. Olisi kiva kuulla näistä kunniamaininnoista myös. Okei, ensimmäinen kunniamaininta henkilökuvakategoriassa menee Matias Honkamaa. Joo. Tänä vuonna oli tosiaan tässä tämmöinen uudistus myös näissä kategorioissa, nimenomaan tässä henkilökuvakategoriassa, että pystyi lähettämään kuvaajat myös niin tämmöisen henkilökuvasarjan, sen yksittäisen kuvan lisäksi tai molemmat, niin tässä tämä äskeinen oli nimenomaan sitten kuvasarja. Mennään sitten tähän voittajakuvaan. Tähän henkilökuvakategoriaan 2024. Ja tässä kategoriassa palkitaan sitten Toni Rasika. Hyvä. Toni, kerro vähän tämän kuvan synnystä ja muutenkin sä kerroit, että sä teet päivätyötä toimittajana, niin miten sitten tämä niin kuva syntyi? Jos Antti pääsi kentän laidalta suoraan kentälle, niin mä pääsin suoraan uima-altaaseen syvään päätyyn tässä. Siinä on siis 4-vuotias skidi opettelee uimaan ja saattaa olla ensimmäistä sukupolvea, joka on koronasulkujen jälkeen päässyt edes niin uima-opetukseen. Siinä sitten pyörittiin 45 minuuttia suurin piirtein tuon pinnan alla, koska eihän ton ikäistä lasta oikein voi ohjailla siellä, niin siinä vaan sitten seuraillaan, että mitä hän tekee. Siinä on sitten vesipeto.
Tämä oli siitä hauska keikka, että se oli täysin arvaamaton. Sä et voinut vaikuttaa mihinkään siellä, että sä pystyt pelkästään vaan seurailemaan, mitä tuo lapsi tekee, ja sitten juttu kertoo yksityisestä uimaopetuksesta. Mahtavaa. Kiitos paljon. Ja sitten vaan siitä sitä lappusta ja tuolta tuommoista kukkaa. Sieltä tuli kysymys. Se on siis kuvattu Canonin pokkarilla, missä on vesitiivis kotelo ympärillä, eli mahdollisimman halvalla kalustolla. Yes. Ja sitten seuraavaan kategoriaan, eli vuoden uutiskuva. Ja tässäkin jaettiin 2 kunniamainintaa. Ja ensimmäisen kunniamaininnan saa Jukka Ritonen. Jukka ei ole ilmeisesti paikalla, niin laitetaan se sinne. Ja siinä on siis leipäjono, joka menee Tampereella Kirkkopuiston läpi. Yes. Ja sitten uutiskuvan ensimmäinen kunniamaininta menee Toni Rasikankaan. Tuttu kaveri. Kiitos. Yes. Ja vuoden uutiskuva tänä vuonna sen saa Outi Neuvonen. Outi, tämä oli osa kuvasarjaa nimenomaan. Ja tämä on irrotettu siitä kuvasarjasta tämä yksittäinen kuva. Niin kerro vähän tämän kuvasarjan synnystä. Joo, mä lähdin henkilökuvasarjan Li Anderssonin eurovaalikampanja tai niin kuin eurovaalipäivästä. Ja tää oli tosiaan yksi kuva siinä sarjassa. Se oli hieno päivä ja oli todellinen yllätys sitten voittaa tällä uutiskuva. Ja ehkä se tuntuu aluksi vähän pelottavalta, kun mä ajattelin, että tämä on irrotettu kontekstista, mutta nyt kun mä katson sitä, niin kyllähän se on ihanaa, että Li antaa valokuvaajan tulla lähelle ja uskaltaa näyttää sen, että poliitikko voi olla ihan tavallinen ihminen ja me ei ole kuitenkaan totuttu siihen, koska usein me nähdään pukumiehiä. Niin olen selvinnyt yllätyksestä. Kiitos paljon. Yes. Mahtavaa. Sitten mennään reportaasikategoriaan ja tässä kategoriassa jaettiin yksi kunniamaininta ja sen kunniamaininnan saa Matti Pietola. Joo, ja tosiaan vielä painotan sitä, että sitten siellä näyttelyssä näistäkin lisää, ja kuvatekstit löytyy sieltä, mutta käykää kysymässä sitten näiltä voittajilta vielä näistä sarjoista. Mutta sitten mennään seuraavaan
tai nimenomaan tähän reportaasisarjan voittajaan. Ja tänä vuonna vuoden kuvareportaasin voittaa Mikko Suunta. Kun otetaan vaikka se kuva tähän näin ensimmäisenä. Kerro vähän tämän kuvasarjan synnystä. Tämä kuvasarja syntyi, kun mä kiinnostuin tavallaan siitä, että mistä mäkihyppy alkaa ja minne se päättyy. Me nähdään aika paljon mediassa kuvia sellaisista sponsoritoiminnasta, kun kilpaillaan mäkihypyssä, niin ollaan tosi hienoissa mäissä. Sitten mä rupesin miettimään, että mitkä on ne autenttiset paikat, mitä räjäytetään alas, että missä on ne viimeiset suomalaiset puumäet, ja lähdin kartoittaa niitä ympäri Suomea ja kohtaamaan näitä ihmisiä. Touko sanoi tuossa, että osa ihmisistä on täällä paikalla. Valitettavasti nämä mun mäkisankarit ei päässyt tänne ja tuskin edes tietää, että ne on tämmöisessä mukana. Joo, siitä se löytyi se aihe, että mä kiinnostuin vanhoista puumäistä ja harrastepaikoista, mitä ei kauheasti näe missään. Minkälaista oli tehdä tätä sarjaa? Tosi kivaa. Tää oli aika semmoinen sarja, että mä lähdin tonne pohjoiseen ja usein nukuin näiden ihmisten luona. Pääsi muutenkin tosi paljon niin kosketuksia näiden ihmisten kanssa, ei pelkästään ton mäkihypyn takia. Tää viimeinen paikka oli Rovaniemeltä ehkä 50 kilsaa metsää ja se oli semmoinen vanha koulu, missä kummitteli aika huolella ja sitten 3 yön jälkeen rupesi olemaan yöunet sen verran lyhyitä, että kävisin, että on ehkä hyvä lähteä himaan. Mahtavaa. Kiitos paljon. Joo. Sitten tänä vuonna oli uutena kategoriana tällainen vuoden teema, johon oli sitten valikoitunut tämän vuoden otsikoksi Maakuntien Suomi. Ja tässä kategoriassa voittaja on Antti Leinonen. Ja Antti, joo, katsotaan kuvat ensin. Mahtavaa. Antti ei päässyt paikalle tänään, mutta lähetti meille tämmöisen ihanan videon. Terveisiä täältä maakuntien Suomesta. Terveisiä täältä maakuntien Suomesta. Tämä on suuri kunnia ja lämmin kiitos Juruille. Valitettavasti en päässyt tällä kertaa paikalle, mutta onnittelut myös muille palkituille ja suuri kiitos kaikille kuvasarjaani kuvaamille henkilöille. Olette parhaita. Kiitos. Yes. Laitetaan tää vaikka tuonne. Joo. Hyvä. Okei, sitten tämän vuoden tässä samassa vähän niin kuin kilpailu-uudistuksessa osittain entinen essee-kategoria korjattu tämmöisellä pitkän projektikategorialla. Ja tässä tätä kilpailua uudistamassa oli Laura Talvitie ja työryhmä, jotka teki ison työn tässä kanssa, että täytyy heitäkin kiittää erikseen, että kokeillaan vähän ilmeisesti erilaisia juttuja. Ja pitkä projekti 2024, tässä oli paljon kuvia ja tämän kategorian voittaja on
Akseli Valkonen. Jees, katsotaan saisiko ne sinne. Joo, no niin. No kerropa tän synnystä vähän tän sarjan. No ehkä aika vaikea sanoa, että miten tämä on syntynyt. En mä oikein enää muista, siitä on niin paljon aikaa, kun mä aloitin tämän projektin. Olisiko siitä nyt? No siis anyway ennen koronaa. Korona teki pienen paussin tähän, kun mä oon siis kuvannut käytännössä messukeskuksessa erilaisissa fasiliteeteissa, missä myydään asioita. Niin en ihan tarkkaan muista enää, miten tämä projekti alkoi, mutta mulla on ylipäätään ollut pitkään kiinnostuksen aiheena se, että miten voisi sanoa, että koko maailma perustuu vain kuluttamiselle ja asioille, että meille keksitään asioita, mitä me ei oikeasti tarvita. Ja sitten mulla on ylipäätään vaan tapana ajautua sellaisiin paikkoihin kuvaamaan, missä mä en lähtökohtaisesti itse kauhean hyvin viihdy. Niin messukeskuksessa on hankala olla ja kuvia syntyy. Oliko sulla tavallaan jotain teema mielessä etukäteen vai tuliko tästä sitten niin semmoinen temaattinen kokonaisuus vasta kun sä kävit näitä kuvia läpi? No itse asiassa tämä on ehkä siinä mielessä poikkeuksellinen projekti mulle, että tässä oli aika selvä sävel heti alussa. Että se oli tämä kuluttaminen ja kuluttamisen ympärille rakentaminen, mikä on se ydinjuttu. Ja se oli ihan alusta saakka tämä juttu. Mä mietin jopa, että mä olisin tehnyt tästä projektista aikanaan mun maisterityön aaltoon, mutta sitten tuli muut projektit viemään sitä hommaa. Joo, kiitos paljon Akseli. Ja tässä. Joo. Sitten oli myös tämmöinen avoin sarja, johon ihmiset sai lähettää eri muotoisia kuvajournalistisia teoksia. Siellä taisi olla joku kirjakin, joka tuli niin kuin ehdolle, ja videoita ja sitten niin kuin erilaisia multimediateoksia tai julkaisuja. Ja tässä kategoriassa myös jaettiin kunniamaininta, ja sen kunniamaininnan saa Seppo Kärki. Antaa minun. Yhdet kiitokset Markku Niskaselle Helsingin Sanomiin, koska hän kuratoi erinomaisen näyttelyn pommituksesta Helsinkiin vuosi sitten. Tunnistin kaikki paikat sieltä, josta tämä videoteos sai alkunsa. Makealle kiitos. Saadaanko me se? Joo. Video ei ole tässä, mutta se on ilmeisesti katsottavissa netistä, eikö se ole edelleen? Joo, Ilta-Sanomiin tulee 8.30. Joo. Joo, ja löytyy myös meidän kuvajournalismin kilpailun sivulta sitten. Eli käsittelee näitä Helsingin pommituksia ja siinä on niin kuin vaihtokuvia. Joo. Mahtavaa. Ja sitten mennään tämän avoimen sarjan voittajaan, joka on Benjamin Suomi. Yes. Benjamin, tämä sarja on siis laaja multimediateos tai julkaisu, joka oli Ylellä. Ja kerro vähän, että miten tämä syntyi, tämä kokonaisuus, ja miten päädyitte näihin ratkaisuihin, mitä siinä tehtiin? No idea lähti siitä, että minä ja toimittaja Viivi Berghem, meillä oli sellainen idea, että miten me tuodaan tavallaan niin kuin lukija ihmisten tuhottuihin koteihin. Ja sitten me alettiin miettiä, että mitä niin kuin uusia tekniikoita voidaan, niin kuin, tai kerrontamuotoja, mitä voidaan käyttää siihen. Ja tässä siis nimenomaan on niin kuin käytetty klassisesti dokumentaarisia valokuvia, mutta sitten myös sen lisäksi niin
ollaan tehty 3D-mallinnuksia siis ihmisten kodeista ihan iPhoneilla ja sitten kuvattu siis tuhansia kuvia ympäri niitä huoneita ja koteja ja sitten ne on kaikki laitettu yhteen, että lukija pääsee niinku sisään sinne huoneeseen tutkimaan sitä kotia. Ja, joo. Joo. Oliko tämä niin vaikea saada siellä teillä töissä tämä idea läpi vai menikö se heittämällä? Onko Tatu vielä päättämässä? Tatu oli itse asiassa mukana tuottajana tässä, että siinä mielessä se aina vähän edesauttaa, kun minä ja Viivi ja Tatu tehdään. Et meillähän on niinku työhistoria Punaiselta Ristiltä yhdessä, niin ehkä meillä on sellainen hyvä synergia yhdessä, mutta tää oli silleen suht helppo saada läpi. Mahtavaa, kiitos paljon ja onnea vielä. Okei, uusi kuvajournalisti-kategoria, niin tässä sitten Paula löytyy sieltä. Tuletko sanomaan jotain näistä? Tämä on tosiaan, tämä kategoria on Patricia Seppälän säätiön sponsoroima, niin sen takia halutaan antaa vähän sana teille, että mitä mieltä olitte näistä. Hän on myös tuomaroimassa tänä vuonna tätä kisaa. Ja mä oon tehnyt kaikkeni, että mun ei tarvitsisi olla täällä sanomassa yhtään mitään, niin kiitos Touko. Kunniamaininta meni, käsittääkseni hän on vielä opiskelija, Suvi Mikkanen sai sarjastaan, jonka hän oli tehnyt opintojaan varten. Hieno sarja, ja sanonko sitten jotain myös sarjan voittajasta, otammeko hänet? Joo. Onko Suvi Mikkanen vai? Ei, hän on vaihdossa, hän ei päässyt tänne tänään. Hän oli kuvannut tällaista Nooraa, sukupuolenvaihdosprosessia. Sitten uusi kuvajournalisti sarjan voittaja on nimeltään Jasmin Rossi. Tervetuloa. Tämä oli meidän mielestä aika sellaista klassista dokumenttikuvaa aiheesta, jota on syytä näyttää suomalaisillekin katsojille mahdollisimman paljon. Kerrotko ihan lyhyesti, mikä tämä on tämä sun projekti? Eli nämä kuvat on Nur Shamsin pakolaisleiriltä länsirannalta Israelin armeijan sieltä vetäydyttyä tämän jälkeisenä aamuna. Kuvasin sieltä. Ja myös paikallisia maanviljelijöitä, kuten tässä, jotka on maankaappausuhan alla. Ja eikö niin, että nämä on ihan aika tuoreita nämä kuvat, eli milloin sä kuvasit? Mä olin siellä 3 kuukautta viime kesällä ja syksyllä. Onneksi olkoon. Kiitos paljon. Täällä muuten jäi vielä tää. Joo, mahtavaa. Hyvä. Sitten mennään seuraavaan kategoriaan, joka on vuoden lehtikuva. Ja tässäkin kategoriassa jaettiin kunniamaininta ja sen saa Kalle Koponen. Okei. Ja sitten vuoden lehtikuva. Sen saa tänä vuonna Juha Metso. Ja Juha ei päässyt paikalle, mutta lähetti tällaisen tekstin, joka lupauduttiin tässä lukemaan. Niin tässä lukasen sen läpi. Juha Metson kiitokset.
Lähdin viime kesänä Grönlantiin, joka on nyt noussut uutisotsikoihin ympäri maailmaa. En kuitenkaan lähtenyt matkalle uutinen mielessäni. Arktisilla alueilla ilmasto lämpenee yli 2 kertaa nopeammin kuin muualla. Jään lohkeaminen jäätikön reunalta on voima, joka aiheuttaa meressä tsunamin. Mediatulvasta on muodostunut sellainen tsunami, että kuvamassan seasta on toisinaan vaikea enää erottaa yksittäistä kuvaa. Tästä huolimatta uskon edelleen yhden otoksen voimaan. Kuvassa tallentuu hetki, joka on saman tien poissa. Kuvani voi olla kuvajournalismia tai lehtikuva. Se voi olla taidetta, viesti tai arvo itsessään. Uskon myös, että luonto voittaa aina. Siitä todistavat kuvan alalaidassa lentävät nuppineulanpään kokoiset linnut, jotka käyttävät hyväkseen jään murtumisen. Se tuo pintaan katkat ja kalat uuden elämän. Voittava kuva on osa sarjaani Jää, Ice Stay, joka alkoi jo 20 vuotta sitten. Nyt se jatkuu, sillä elämä voittaa. Terveisin Juha. No niin, sitten lähestytään tätä Kimaran loppua, mutta ei suinkaan tämän illan loppua, vaan periaatteessa uutta alkua. Ja seuraavaksi mennään yleisön suosikki-kategoriaan. Ja tässä täytyy sanoa, että taisi tulla niin todella paljon ääniä. Joo, siis niin kuin hirveän määrä ääniä, kauhea niin kuin äänivyöry näille voittajille. Ja siis tässä oli 17 ääntä eroa niin siihen seuraavaan, että siis oli niin tosi paljon, kaikki sai ääniä. Eli kaikki oli ihan todella hyviä. Mutta tämän kategorian voitti tänä vuonna Sami Kilpi. Täällä on tämmöinen pieni video. Tervehdys Samilta. Kiitos kaikille kuvajournalistikilpailussa äänestäneille ja kilpakumppaneille. Olen super onnellinen yleisön suosikki. Onnea kaikille voittajille ja terveisiä äitille ja isälle. Tänne. Hyvä. Ja sitten kuvajournalistisarjan, katsotaan vielä läpi nämä Samin kuvat. Yes. Ja sitten mennään tähän vuoden kuvajournalistisarjaan. Ja Canonilta ilmeisesti olisi tulossa kukittaja tähän. Sieltä lähestyy. Mahtavaa. Hyvä. Ja tässäkin jaettiin kunniamaininta. Ja sen kunniamaininnan saa Antti J. Leino. Joo. Nämä kaikki kuvat ja kuvatekstit löytyy sitten sieltä kuvajournalistikilpailun verkkosivulta myös. Okei, sitten on jäljellä, katsotaan, mä oon varmistanut, että täällä ei ole mitään. Täällä on enää yksi kategoria, joka on vuoden kuvajournalisti. Ja sen saa tänä vuonna Mikko Suutari. No niin, Mikko. Miltä tuntuu? Hyvä, että se tuntuu aina yhtä outoa. Joo,
kyllä tähän kilpailuun osallistuminen aina tuntuu, että se on semmoinen kenorivi, minkä laittaa, kun tietää, että täällä on paljon hyviä, mutta sitten muutkin on hyviä vetää sitä kenoa. Ei sitä koskaan osaa odottaa sitä puhelua, että sieltä tulee se, että on tärpännyt. Kerro vähän tästä. Se vaatii kuitenkin semmoista niin aika pitkää suunnittelua, että nämä näyttää näin yhtenäisiltä nämä kuvat. Se nimenomaan tuomaristo kehu tässä sun sarjassa sitä, että tämä oli tosi yhtenäisen tuntunen maailma. Miten se tunnelma syntyy? No nämä on tietenkin kaikki. Tässä on jotain sarjoja, mitkä on saman projektista, mutta täysin irrallisia keikkoja toisistaan. Mutta yleensä kun mä lähden rakentamaan tuota kilpailukuvasarjaa, niin varmaan se, mä itsekin tykkään, että siinä on jonkunlainen semmoinen tahti ja rytmi, että ne kuvat jotenkin silleen asettu siihen samaan maailmaan, mutta ne pystyisi niin kuin mahdollisimman monipuolisesti jotenkin kuvittaa sitä, että miltä täällä Suomessa näyttää ja mitä täällä tapahtuu. Mutta kuitenkin, että vaikka nämä on niin kuin irrallisia, niin mä pyrin aina tuossa vaiheessa tekemään siitä niin kuin kokonaisen paketin ja viilaamaan sinne, että kaikki palat osuu kohdilleen. Mahtavaa. Haluaisitko sanoa vielä jotain näille kuvattaville? No mä aina sanon kuvattaville, kiitän maltillisuudesta, jos ne on sellaisia, että ne oikeasti antaa tilaa tehdä valokuvia, koska kaikki tietää sen, että jos ihmiset ei anna sille aikaa sille hetkelle, niin silloin ei usein synny hyvää. Ja mä haluan myös sanoa kiitos kaikille toimittajille, ketkä ymmärtää sitä, että ne osaa antaa kuvaajalle tilaa, koska mä just mietin, että miten kaikki hyvät jutut on aina syntynyt, niin ne on syntynyt semmoisten toimittajien kanssa, ketkä on ymmärtänyt sitä valokuvaa ja ymmärtänyt sitä, että kuvaaja tarvitsee omaa aikansa. Kiitos paljon ja onneksi olkoon. Mahtavaa. Onnea vielä tosi paljon kaikille voittajille ja kunniamainintojen saajille. Ja nyt sitten on tämä meidän näyttely, joka on täällä Finfoto Galleriassa. Kiitos Finfotolle paljon siitä tilasta. Ja se löytyy tämän kauppakeskuksen samasta kerroksesta. Ja voi joko seurata letkaa täältä sinne, tai sitten jos menee harhaille jonnekin, niin se on sellaisia näyttöjä tuolla käytävällä, johon voi painaa, että hae. Ja sieltä hakee sitten tätä Finfoto-galleriaa. Mutta kiitos todella paljon kaikille, kun tulitte paikalle ja nyt vaan juhlitaan.